pääsetti on niinku 3 kertaa 8 minuuttia. Mä vedän semmoista 3.40 pacea nyt tossa ne 8 minuuttiset. Ehkä viimeiseen 3.30. Tuli aika pitkät lämpät jo, et on tullut jo tunti rullattua tossa matolla. Ja... Mikäs päivä tänään oli? Tänään oli joku loppiainen. Joo, loppiainen. Mikä parempi kuin juoksumatoilla ja treenatessa. Tää on Yrokmiesten arki. Yes. Miten meni reeni? Mites meillä? Meillä meni ihan hyvin toi treeni. Meillä oli semmonen setti, että siihen tuli varmaan joku pikkusta vajaa 10 kilsaa lämpää alle. Sitten 3 tiukkaa 8 minuutin vetoa. Kulki mun mielestä ihan kiva treeni. Itse tykkään juosta. Sitten mikä tässä niinku on nyt silleen kiva ollut startata tää 2026 vuosi, on se, että jäi semmonen vähän noista Tukholman kisoista ainakin itselle hampaankoloa, koska tavoitteet oli siellä alle tunnissa Pro-sarjassa, mutta pitää olla kuitenkin tyytyväinen, että helvetin hyvin meni kuitenkin siitä huolimatta. Ja Aleksilla meni hyvin, että saatiin niinku hyvät kisat molemmilta, et ei tullut mitään semmoista isoa epäonnistumista kuitenkaan kummallekaan. Ja nyt ollaan tällä hetkellä tuloksellisesti, mitä ollaan katsottu, niin ollaan Suomen rankingin kärjessä, itse siellä ykkösenä, Aleksi heti kakkosena ja mistä vähän pohdittiin ja mietittiin, että mitkä olisi niin kuin järkevät peliliikkeet tässä vaiheessa ja vertailtiin vähän tuloksia ja katsottiin mitä muut on tehnyt, niin yhdistettiin voimat silleen, että nyt lähdettiin sitä Dobles Prota hinkkaamaan ja ekat kisat nyt, no Aleksi voi kertoa. Joo, no ilmoittauduttiin tuossa Malagan kisoihin, että lähdetään huhtikuussa sinne sitten. Se oli niinku, no aluksi meidän piti Helsingin kisoihin vaan, mutta me otettiin tämmönen, että käydään nyt ennen niitä Helsingin kisoja Malagassa kokeilee, jos tulee tai kun tulee tämmösiä mahdollisia pieniä virheitä. Me ollaan vähän niinku Aleksin kanssa menty näin, niin nyt me mennään näin. Joo, pitää vähän katsoa muualle. Nyt mennään niinku näin. Kaikille tiedoksi mennään näin. Eikä näin, vaan koska tässä on mulla kaveri. Mun pitää huomioida, että hän on tässä, eikä vaan minä. Et nyt mun pitää miettiä myös sitäkin paljon reeneistä. Lähdenkö mä keuliin nois juoksuja sitten, vai tehdäänkö me joku kompromissi, että Aleksille nostetaan juoksuja, multa lasketaan juoksuja, että me päästään tehty niinku samoilla vauhdeilla. Nyt no kyllä tässä motivaatio on. On, sitä kyllä. Sitä mä en sano, että siitä motivaatiosta jää kiinni, mutta se on enemmän sitä kurinalaisuutta ehkä tässä vaiheessa. Että tekee ne oikeasti ne reenit, mitä siellä lukee, eikä silleen, vaikka jos on ekstraa tai jotain vaihtoehtoista, niin tekee myös ne sitten. Tai no mä voin mennä tekemään niitä jalkoja, niin Aleksi voi juosta. Mutta tähän vielä näihin jalkoihin, niin mulla on siis pitkät jalat, ne näyttää vaan pieniltä. Ne on oikeesti iso. Mutta siis mut joo. Tässä ollaan nyt siinä tilanteessa, että Malaga, Suomi ja toivottavasti sitä MM-kisapaikkaa, kyllä mä uskon, niin
Ja meillä on aikatavoitteet nyt ensimmäiseen, niistä ei kerrota vielä, eikä mitään ennen kisoja, koska sit se aiheuttaa turhaa painetta meille. Joo, Mutta kyllä alle tunti. Sen mä voin sanoa, että kyllä alle tunti Se on jo laitettu siihen tikettiin, missä me ilmoittauduttiin. Me Aleksinkaan, me eletään tietyllä tavalla semmoisessa symbioosissa. Ruokailut, syömiset, niin kun reenit, kaikki. Ja me ei kumpikaan esim. Juoda alkoholia, juurikaan ei tuu juotua. Mitä sä katsot tää? Niin. No Aleksi otti nyt vähän uutena vuotena, kun toiset oli töissä. Mitä nyt niin seuraavia tämmöisiä juttuja, niin me lähdetään yhdessä Joensuuhun. Kaikki pääsee näkemään, että mistä koko ajan Roope puhuu. Miksi Joensuu on hyvä paikka. Ja me lähdetään morjestaa Pete tukkutiimille ja Kotipohjan Pekka, kehonrakentaja Joensuusta, sillä on isot hauikset. No se voi kyllä olla, että Sillä on aika isot. Sillä on isot hauikset. Niin me saadaan itse asiassa Pekka kokeilemaan tätä hyroksia myös. Me saadaan tonne Paja Hyrox. Toi Joensuussa on perustettu viime vuonna 2025 toi Pajalle, CrossFit Paja, niin se laajentui ja siitä tuli myös Hyrox. Ja me päästään sinne vetää Pekalle settiin ja päästään myös mahdollisesti juokseen hyvissä lumiolosuhteissa Joensuussa sitten ja kaikkea tämmöistä. Siitä tulee video ja Sitten oli tullut meidän seuraajilta oli tullut yllättävän paljon kysymyksiä noihin ruokatottumuksiin ja esimerkiksi lisäravinnetottumuksiin liittyen, että mitä sitä käytätte sitten, jos ei puhuta nyt näistä epojutuista. Niin, no joo. No mä voin ruoalla aloittaa, no, se on aika simppeliä loppujen lopuksi. Että se on riisiä ja pastaa mulla ja yleensä se on kanaa. Ja sit lisänä tulee kasvikset ja ei saa unohtaa ananasta. Sitten nykyään kaupassa tämmönen hidden gemi, joka liittyy ananakseen, mutta siitä me voidaan jossain toisella videolla. Joo, ei sitä paljasta, ei paljasta vielä sitä. Meillä on siis ruoan päälle semmonen juttu, mikä on niinku... Se loppuu kaupoista, me kerrotaan se teille. Mulla on tosissaan samat ruuat, kanariisi. Lisäravinteista paljon tullut kysymyksiä. Otetaan nyt ihan fakta on se, että lisäravinteista saatu hyöty on tosi minimaalinen. Et se, mitä sä teet tuolla salilla ja miten sä lepäät, miten sä syöt normiruokaa, se on se pääpointti. Ja lisäravinteillahan ei tee mitään, ellei noin Roopen kolme mainitsemaa asiaa, ruoka, lepo ja uni on kunnossa, että se on ihan fakta. Koska silloin jos sä nukut hyvin, sä todennäköisesti jaksat treenata hyvin ja sit sä myös syöt hyvin. Heti kun sä oot univajeessa, sit sulla on myös semmonen, sä täytät sitä univajetta myös ehkä väärillä ruokavalinnoilla. Eli nopeet sokeria, hiilihydraattia, kaikkea muuta. Ja mut se, että jos sä haluut niitä hyötyä ja vinkkejä niihin lisäravinteisiin, niin mullahan toimii Puhdas Plus ja Hardsport sponsorina henkilökohtaisesti tällä hetkellä ja niiden urheilijatiimissä on paljon tietoa ja taitoa. Ja tosissaan, mitä mulla niinku ennen reenejä on, niin itellä on niinku L-arginiini, kreatiini, sitruliini, beta-alaniini ja elektrolyytti. Ja elektrolyytti on tosi tärkeä myös reenin aikana, koska mulla on yleensä semmonen elektrolyytti-hiilari ja sekoitus tuolla vesipullossa, koska sit se tuo myös sitä energiaa treenata ja treenin aikana se on kulutus. Hikoillaan paljon, elektrolyyttejä tarvitaan, sit hiilaria, että jaksetaan painaa hyvin ne reenit pulkkaa. Ja sitten normiruoka. Et ei siis lisäravinteista ole oikeastaan niinku hirveästi mitään. Et vaikka ne joku päivä jäisikin ottamatta, niin ei se tarkoita sitä, että no, tänään ei voi treeni toimia. Elektrolyytti noista nyt se ehkä tärkein tämmöiseen kestävyysreeniin, kun hikoilee paljon, että saa vähän suolaa siitä takas. Tähän pitää nyt kaikille tiivistää vielä se, että minä ja Aleksi rakastaa myös ruokaa. Että jos me sanotaan, että me syön kanariisi, niin se on se 80%. Mutta kyllä meillä on niinku esimerkiksi kerran, 2-3 kertaa viikossa niitä
cheat-aterioita, jopa cheat-päiviä, että me saatetaan syödä niin kuin vähän enemmän jotain mielitekoja. Niin. Ja se on ihan normaalia. Kaikkien urheilijoiden pitää muistaa se, että kaikille meille kuuluu herkut. Ja niitä ei pidä pelätä, vaan niitä pitää nimenomaan syödä. Silloin kun urheilee ja silloin kun tekee asioita, vaikka ei urheiliskaan, niin ne on tarkoitettu meille. Semmoinen hyvä suhde ruokaan, niin se kaikille. Ei pidä olla mikään pakkomielteinen, että kanariisi ja sä ikin syö herkkuja. Niin nimenomaan se, että kerran viikkoon, pari kertaa viikkoon syö vaan niitä herkkuja, niin silloin pysyy se mieli hyvänä ja kunto kovana ja tekemisessä pysyy järki. Ja niistä saa myös lisää energiaa reeneihin. Kyllä. Et sanotaanko, että jos käytte ostaa kilon karkkipussin lauantaina, näytän vaan kaikille peukkua. Joo, samoin. Se on vaan hyvä. Ja meidän kuvaajakin on nyt innostunut tästä lajista. Että tai kyllä. Te otetaan vielä Tommi tähän nopeamuotoiseen piinapenkkiin. Ennen kuin me lähdetään tuonne avantoon, me mennään tänään vielä avantoon Kuusijärvelle vähän palautuu. Aleksin pitää palautua noita pieniä pohkeita. Niin mennään Kuusijärvelle, vähän uidaan siellä, saunataan, mietitään. Mutta otetaan Tommi tähän haastatteluun. No niin, eli tämä herra tässä, komea kuin veistos, toimii meidän kuvaajana ja managerina ja koko itse asiassa Vinko-brändin pääjehuna. Ja tässä on se mies, joka on mahdollistanut mulle ja Aleksille hienon tulevaisuuden. On tullut paljon kysymyksiä, että mitä tämä Vinko tarkoittaa? Elikkä, no sehän on latina. Ja se on niinku sellaisena suorana käännöksenä se tarkoittaa niinku voittamista ja valvottamista vähän pääsääntöisesti. Elikkä silloin kun me lähdettiin sitä niinku brändiä miettimään, niin mitä me haluttiin tehdä oli vähän niinku tuoda esille sitä, että valvotetaan ja voitetaan vähän niinku omat itsemme. Ei lähdetä siinä mielessä välttämättä kilpailla kenenkään muun kanssa. Se nyt on enemmän tullut teidän kanssa tässä näin, että tullaan niin tehdään joukkoja ja kisataan johonkin. Vaan se oli enemmän, että henkilökohtainen asia. Lähdetään niin kehittämään itteensä ja voittaa se eilinen itteensä ja tuoda yksilöurheilu vähän niin kuin myös tietyllä tavalla yhteisölliseksi. Aluksi lähdettiin tekemään semmoista, että oltiin salilla ja juostiin enemmän, niin sehän on tosi semmoista niin yksilöllistä asiaa. Niin siinä on mun mielestä kiva, että pääsee niin mahdollisimman paljon yksilöt myös nauttia siitä yhteisöllisyydestä. Mites kun meillä on tämmönen huhu liikkunut tästä, että joku muukin saattaisi olla kiinnostunut tai joku muukin on ilmoittautunut kilpailuihin, niin haluatko vähän avata Tommi meille, että eikö sun pitänyt olla vain kameran takana? No siis ei siinä kauan mennyt tosiaan, me olin ekaa kertaa katsoa Hyrox-kisoja Tukholmassa ja kuvaamassa, niin kavereiden tekeminen näytti niin hyvältä ja itse alkoi vähän se kilpailullisuus vähän niin kuin kutittaa tuolta takalistosta. Kyllä mut saatiin nämä kaksi herraa tässä näin, sai mut ylipuhuttua lähteä nyt testaamaan Hyroxia ja ensimmäinen kisa tosiaan löytyy sieltä Malagasta myös. Et lähdetään siihen niin ihan open puolella, katsotaan mihin miehestä on ja sitten on Helsinki-kisa sen jälkeen. Sulla on ihan hyvät jätkät ilmeisesti tässä niin kuin myös tukemassa ja neuvomassa lajissa. Et voisiko niin sanotusti paremmin olla asiat tällä hetkellä? Niin, no jos miettii niin kuin nopeasti tälleen, että jos haluaisi kovimmat valmentajat tai niin kuin tulosten kannalta, niin en mä tiedä kuinka korkeammalle Suomen nopeimmasta toisesta nopeimmasta urheilijasta Hyroxissa niin pääsee. Silloin kun lähdettiin sainaamaan näitä kahta urheilijaa, niin ei kyllä odotettu, että saataisiin niin kuin kaksi Suomen kovit Hyrox-urheilijaa siihen heti niin kuin alkuun ja samaa syssyä kun lähtee heittämään näitä valmentajahommia, niin ei siitä hirveän paljon kovemmaksi pääse enää. Eli tässä on niin kuin paineet siirtyy aika lailla pelkästään ja niin kuin vastuu sitten taas mulle, koska paremmin ei voisi niin kuin taustalla tehdä asioita. Et kyllä tässä niin kuin oman pään sisällä mennään aika kovaa ja tämä on niin erilainen laji, mitä mä oon tottunut harrastamaan ja treenaaminen ja just se, että
itse on aina ollut joukkueurheilija ja tykännyt siitä yhteisöllisyydestä, mitä joukkueessa on, niin siinä mielessä, että mitä me nyt lähdetään Hyroksia vetämään, niin mähän lähtökohtaisesti itse treenaan OCR:llä ja käyn vetämässä ennen töitä sen treenin, niin aika yksinäistä siinä mielessä, mutta se on tosi kiva, että on kuitenkin siitä näiden treenien ulkopuolella pystyy tulla just jätkeen kanssa vetää treeniä, vähän kuvaa ja tietenkin puhua paljon näistä asioista, niin siinä on just sellainen, tulee kuitenkin se yhteisöllisyys, vaikka onkin treenaa yksin. Et se on se just, mistä tykkään niin tosi paljon ja se, mikä mua myös kiinnosti tässä. Et Hyrokshan on ollut, no mitä munkin kaverit on just sanonut mulle, kun mä kerroin niille, että lähden tämmöiseen, niin sieltä tuli, että no se on viimeinen paikka, missä mä kuvittelen sut näkemässä. Et kyllä tässä niinku mennään aika epämukavuusalueelle ja se on hyvä mun mielestä, sinne pitää mennä. Se on just näin, epämukavuusalueella tulee niinku kehitystä ja mestareita ja siellä oleminen vaatii paljon päätä. Jyrkin näin. Tommin ekat kisat, niin mikä sulla on lähtökohtainen tavoite näihin, että onko sulla niinku ajallista tavoitetta vielä? No olen sitä vähän miettinyt silleen päässä, mutta mä tulin vähän siihen lopputulokseen, kun mä yritin lähteä vähän vertailemaan niitä aikoja. Mä en mulla ei mitään käsitystä. Mä en ole ikinä vetänyt mitään simulaatioa, mulla on nyt 2 treeniä alla. Mieti 2 treeniä alla. 2 treeniä alla ja kaveri lähtee 4 kuukauden päästä oikeesti kisaamaan Espanjaan. Niin kyllä voin sanoa, että kyllä täällä jätkällä on ihan oikeesti pääkunnossa ja se, että voiko rohkeampi olla. Kyllähän tuossa on heittäydytty tosi syvälle respektit siitä Tommille, että uskaltaa näinkin nopealla aikataululla lähteä kisaamaan. Itellä ekat kisat oli Tukholmassa ja kyllä mä yli vuoden ehdin niihin reenaamaan. Ei aikatavoitetta ole, mutta makea mies hän ei ole, vaan suolaisen mies. Niin Tommi, jos nyt saisit valita, että mitä söisit, niin mitä söisit? Kyllä mä ottaisin tähän näin sellaisen paprikasipsi tai paprikamausteisen sipsipussin ja sitten mä vetäisin siihen viereen sellaisen ranch dipin. Alkaisin niitä kauhoa. Kyllä. Aika tiuhaa tahtia. Me nähdään varmasti lisää Hyrox-settiä, myös Tommin Hyrox-settiä jatkossa, että siinä on meidän äijä, joka lähtee nytten testaamaan rajoja. Ja itse asiassa vielä tähän loppuun, niin saako noita paitoja, mitä sulla on tommosia paitoja? Näitä ei saa enää itse asiassa, nää on ollutta mennyttä. Mutta onko tulossa? Mutta tulossa siihen ei mennä vielä ehkä niin tarkasti, mutta meillä on tulossa todennäköisesti, edetään tällainen pieni sneak peek, eli semmonen vähän baseline-tyyppinen, eli lähdetään niinku ihan käytännössä nollista uudestaan ja tehdään sellainen pohja sinne perustuotteilla ja sitten sen jälkeen katsotaan, että jos mennään myöhemmin johonkin tiettyihin lajeihin tai tiettyihin collectioneihin. Mutta lähikuukausina tullaan tekemään baselinea ja todennäköisesti mennään tutuilla ja turvallisilla, mutta ei tietenkään samoilla. Jos joku miettii nyt, että hänkin haluaa olla osana meidän matkaa ja osana Hyroxin kovinta kärkeä, haluaa tämmöisen brändin paidan, niin nopein ja paras tyyli siihen on tällä hetkellä se, eli seuraa meidän main accounttia Instagramissa, eli Vinkko Club. Ja sitten mennään tuohon Hyroxin puolelle, mutta koska ei saada sanoa Hyrox, niin mennään Team Vinkkon puolelle, eli semmonen löytyy myös meiltä Instagramista. Sieltä pääsee katsoa vähän enemmän tämmöistä arkista kontenttia, mikä tääkin todennäköisesti tulee meidän sitten YouTuben puolelle Team Vinkkolle. Mutta sieltä näkee vähän sitä arkista ja sitten kun seuraa vielä sen lisäksi Vinkko Clubia, niin varmasti tulee ilmoituksia siitä, milloin tulee seuraavaa collectionia, milloin tulee nettisivu, milloin tulee, jos tulee tällaista vähän niin kuin pre-salein tyylistä, koska ei ihan hirveästi vaatteet kuitenkaan pistä maailmalle, vaan halutaan pitää kuitenkin suhteellisen. Eli semmosia droppeja ehkä, joo. Ja voi sanoa, että on tulossa hienoja vaatteita uusia. Ja ei mitään. Mitäs Aleksi tässä vaiheessa pitäisi sanoa? Mennään eteenpäin, ei muuta. Yes. Ja suosittelen pistämään YouTube-kanavan Team Vinkkolta
tilaukseen, koska sieltä pääsee näkemään just kuinka 2 Suomen parasta ja voisi jopa sanoa 1 Suomen huonoimmista hiihdoksurheilijoista tekee asioita, niin pääsee vähän näkemään molemmista päistä, miten tämä homma toimii. Yes. Kannattaa laittaa tilauksen. Jännittääkö jo jääkylmä? Ihan vitusti. Kyllä se on Aleksinkaan, Aleksilla on pieni tauko nyt ollut, että kyllä sitä on tullut käytyä aamuisen kylmässä, että kylmä on tuttua ja turvallista. Pitäisikö meidän tehdä jengille nyt semmonen haaste tässä, että kaikkien pitäisi joka aamu käydä kylmässä suihkussa, semmonen vinkohaaste. Aleksi ei pysty. Ei pysty tällä hetkellä. Minne me tultiin? Me tultiin Kuusijärvelle vähän saunomaan ja avantoon, mutta näyttää, että joku muukin halusi tulla tänne. Joo. Joo, ei olla yksin. Morjesta vaan kaikille kuvaaja. Onko täällä edes paikkoja? Ei meillä ole paikkoja. Joo, tuolla on jotain pikkupaikkoja. Niin, totta kai mä unohdin täysin. Tässä on hiihtoladut ja kaikki. Niin, täällä on hiihtoladut. Niin, Ootteko te muuten käynyt hiihtämässä tänä vuonna? Hiihtäminen on ihan pyllystä. Tommi sanoi, että hiihtäminen on pyllystä. No, ei oo yhtään. Terveisiä kotiin hiihtohullu perheelle. Meillähän nimittäin meidän perhe niin katsoo hiihtoja, hiihtää, voitelee, huoltaa ja suvussa on töissä hiihtoalalla ja sitten tää sanotaan, että hiihto on pyllystä. Joo, se on vähän täällä pääkaupunkiseudulla, se on semmonen, että hirveän moni ei siitä tykkää. Pääkaupunkiseudulaiset ymmärrä, että kun ei täällä ole ikinä luntakaan, mutta nyt kun ois. Nyt kun ois. Ai niin, hieno auto sulla, Tommi. Joo, kiitos. Ihan omalla taskurahalla ostettu viikonloppuna. Sieltä lähti joku. Tommi on meidän rahoittaja ja tiimijohtaja ja me nyt ollaan vaan 2 tämmöstä tukkutiimiä ja Kato, onko snahti? Mä oon kuule ammattikuljettaja. ammattiperuuttaja, tarvii peruutuskameraa. Ei muuta käytä, pistää kiinni. Tää poikien mennä sieltä toi. Pystyykö tänne laittaa kiinni? Tää pystyy putsaan. Ai niin, nyt sä haluat laittaa pois se. Mä putsasin. Se putsas, sillä on semmonen takakameran putsari. Meneekö se siitä? Mene nyt sieltä. Annetaan rouvan mennä, kattokaa Tässä kun ei oo rouva mitään. menee nopeasti. Joo, rouva meni nopsaa. Mitä on? Mähän on siis ihan paska peruuttaa. Mä vedän aina silleen niin kuin normaalit ihmiset silleen vetää nokka sinne. Takaperi on aina parempi. Silloin pääsee suoraan eteenpäin, kun haluaa mennä. Arvaa, kuka unohti sitten noin släbärit. No, aina ei voi kaikkea muistaa. Syssyy vaan. Ei tarvii ujostella. Claudita, me tomas una foto por aquí, me bajo ahora. Voy a bajar por aquí. Me tomas con mi teléfono, por favor. Acá, con mucho cuidado, ven. Y ahí del medio. Ya. Voy a ir ahora. Espera que le están sacando fotos. Ah, ya había. Nos vamos por acá. Amiga, yo siempre. Por aquí. On aika jees. Oliko kylmää? On. Nauttii saunasta ja on Adonis, kreikkalainen jumala. Siinä on meidän tuleva Hyrox-kisa ja kato kun nauttii. Tekee hyvää. Tää on sen suomalaisen vähän niinku... Tässä on sitä jotain, ne vähän kylmää ja kuumaa ja nautiskelet. Ehkä käyt hakea joku pikku kaakauta. Nyt mennään näin. Joo, pitää vähän katsoa muualle. Nyt mennään niinku näin. Kaikille tiedoksi mennään näin. Hiiton pyllystä.